Tämän videon tarjoaa Mouse Era. Lisää heistä myöhemmin tällä videolla. Kävin taas vuosittaisella reissullani Assemblylle ja tällä kertaa tämmönen näppäimistö tuli mukaan. Mulla on pitkä aikaa näppäimistöreistailu silleen, että siis välillä A-kirjainen esimerkiksi toimi, mutta sitten taas jonain päivänä se toimii ihan fine. Ja oli jatkunut nyt varmaan puoli vuotta, mutta nyt tuli aika vaihtaa sitten Keychronicin näppäimistöön, ja tää on vielä semmonen lineaarinen näppäimistö magneettisilla kytkimillä. Mutta mennään tuonne pöydälle avaamaan tää laatikko ja katsotaan mitä sieltä löytyy. No niin, tässä teillä vähän tämmöistä rauhallista paketin avausääntä, ja jos joku teistä on silleen, että voi vittu, pitäispä se turpaansa kiinni, mä haluan kuunnella kun se avaa pakettia, niin ei hätää. Jäsenille on ASMR-versio tästä, jossa kuuluu pelkästään noin paketin rapinat, eikä ole mitään mun ärsyttävää puhetta sillä taustalla. Mutta tosiaan tuolta paketista ensimmäisenä löytyy tommoset nipsuttimet, millä pitäisi noita nappeja irrotella, mutta ikävästi se kyllä naarmuttaa niitä tuossa, kun mä Windows-näppäin tämän laitoin paikalleen, siinä sitä ei siitä ollut valmiiksi. Sen lisäksi sieltä löytyy ruuvi ja meisseli, en tiedä mihin tarkoitukseen, ehkä niiden itse switchien vaihtamiseen, ja sitten sieltä löytyy myös lisää näppäimiä, esimerkiksi just Windows-näppäin, joka muuta puuttuu. Sitten itse paketin avaamiseen, ja pakko sanoa, että toi näppäimistö oli oikeastaan aika painava. Se on muistaakseni ainakin yli kilon, ei ihan kahta, mutta jos se 1-2 kilon välillä, ja se on oikeasti tosi laadukkaan tuntunen metallinen ranka, missä on sitten tekopuuta reunoissa. Tai no, tässä kun mä tätä näpyttelen, niin se saattaa olla oikeata puutakin nyt, kyllä se saattaa oikeastaan olla oikeata puutakin. Ei tunne ainakaan muovilta. Ja pakko sanoa, että toi on kyllä todella hiljainen tämä näppäimistö, kuunnelkaa vaikka. Ja toi on niin kuin läheltä kuvattua, mitkä miltä se kuulostaa silleen niin kuin metrin päästä jo. Ei toi kuulu niin kuin mihinkään. Ja tuntuma on tosi hyvä. Ja mä tykkään noiden näppäimien tekstuurista, ne on vähän tommoset karheet. Ja pääasia, miksi tää on tosi hyvä mun setupille, on se, että kattokaa kuinka hyvin toi puunvärinen näppäimistö sopii mun puunväriseen tietokoneen koppaan. Kuulkaa! Nimittäin meikä kanavalla on nyt ensimmäinen sponsori. Kunniaan mun ensimmäisenä sponsorina saa Mouse Era. Mouse Era on siis hiirimattoja tekevä kaveriporukka, jotka myyvät omilla designeillaan tehtyjä vettä hylkiviä hiirimattoja. Mä tapasin äkikaverit Assemblylle, joten tää sopii tähän videoon oikein hyvin. Tarinahan meni siis silleen, että mä oon nähnyt heidän TikTokiaan jonkin aikaa jo. Ne oli ihan hauskoja ja oli ihan kiinnostavaa nähdä niin kuin siis hyväkuntoisia, vettä hylkiviä, laadukkaita hiirimattoja ihan kivoilla grafiikoilla. Ja olin sitten sanonut heille joku vuosi sitten, että hei, mä oon nähnyt teidän TikTokkeja. Ja he oli ihan, että vau, joku näy meidän TikTokkeja. Mä oon juonut tänään 6-7 kuppia. Meno. Tänä vuoden assyillä menin juttelemaan uudelleen kerran taas, että joo, oon nähnyt teidän TikTokkeja. Ja sitten tosiaan selostan Roundsille, joten meillä on tämmöinen yhteistyökumppani kuin Mousepad Defenders. Ja sattumalta sitten Mousepad Defenders teki yhteistyötä Mouse Eran kanssa, joten sitten ajattelin, että hei, voisiko mä saada teiltä ilmaisen hiirimaton, kun mulla on jo ilmainen hiirimaton puhdistusaine. He sanoivat joo, ja laittoivat sitten vielä kuule teitä varten alennuskoodin mulle sähköpostiin, joten nyt koodilla Ramses10 sä saat 10% alennuksen kaikista tuotteista Mouse Eran nettisivuilta mouseera.shop. Sieltä löytyy myös näitä Mousepad Defendersejä, jos oma hiirimatto on vähän puhdistamisen tarpeessa. Tämä näppäimistö on tosiaan K4HE, ja mä tykkään miltä toi kuulostaa. Jotenkin K4HE, ne vaan sopii tosi hyvin yhteen. Ja tässä on nyt sitten paljon tämmöistä tech-liirum-laarum ja teknisiä asioita. En ymmärrä niistä yhtään mitään. Voi vitsi, kun mulla olisi joku tuttu, joka voisi lukea tätä teknistä tietoa, joka ymmärtäisi siitä jotain. Hei, Pupupuuro, voiko sä lukea nää? No kuules Ramses. En. Tässä näkyy näiden magneettisten lineaaristen switchien tiedot. Kertokaa onko hyvät, en tiedä. Tuntuu paremmalta kuin random Razerin Black Widowin vuodelta 2016 rikkinäiset mekaaniset näppäimet. Ja niitä pystyy tosiaan säätelemään, että missä kohtaa se ottaa sen painalluksen. Se on kiva juttu. Ja pystyy sitten kanssa päättämään, missä kohtaa se vaihtaa näppäimistä toiseen. Esimerkiksi kun A tai D rämpöttelee paljon, no tuossa kuvassa Valorantissa, mutta CS:ssä vielä tärkeämpi, niin se on ehkä se
pääasia. Toi Rapid Trigger, se on tosi yleinen, esimerkiksi just eSportsin puolella, että kaikki käyttää sitä nykyään, se on melkein niin kuin must have samalla tavalla kuin näyttö, jos on paljon hertsejä tai kone, mikä saa pelin pyörimään hyvin. Sitten toinen plussa, mikä tässä edelleen on se, että jos mä pelaan autopelejä, niin mä pystyn sitten sillä niin kuin päättämään, kuinka paljon kaasua tai jarrua mä painan, ja no siinä näkyy esimerkkivideo siitäkin, että mä en ole hetken pelannut autopelejä, enkä tiedä milloin tuun pelaa autopelejä, mutta sitten kun tulen, niin tulen varmasti nauttimaan, ja tämän näppäimistön akustiikka on vaan loistava. Mulla on tullut välillä kylmiä väreitä, kun mä oon pelannut täällä koneella, ja tiedätkö, näpytellyt menemään tai editoinut menemään, ja kuunnelkaa vaan tota. Pakko vielä lisätä se tästä näppäimistöstä, kuinka helppoa tämän ohjelmiston käyttäminen on, koska ei sun tarvitse muuta kuin avata Chrome, mennä siellä launcher.keychronic.comiin, yhdistää johdolla näppäimistökoneeseen ja sen jälkeen sä voit säätää esimerkiksi kuinka aikaisessa vaiheessa tai kuinka syvälle pitää painaa näppäintä, että se ottaa sen. Mä oon itse laittanut silleen, että niin vasti on 1,8 mm ja sen jälkeen muut on niin kuin toi perus 2 mm, mikä kaikessa ylipäätäänkin on vasti. Sen takia tommonen herkempi, koska sitä mä käytän pelaamiseen, niin sit se on kiva, että pystyy nopeasti menee vasemmalle ja oikealle ja taakse eteen. Vaikka se onkin vain 2 mm, niin kyllä se jotenkin huomaa. Kyllä se voisi laittaa enemmänkin, mutta se vaatii vain tottumisaikaa. Sitten pystyy laittaa näitä Rapid Triggereitä päälle, että kuinka nopeasti se vaihtaa näppäimistä toiseen, kun niiden välillä rämpöttää ja kaikkea muutakin. En ole näillä hirveästi vielä leikkinyt, mutta kyllä mä varmaan tulevaisuudessa tulen näitä katsoa enemmän. Yhden miinuksen olen nyt tässä parin viikon testailun aikana huomannut näppäimistöstä, ja se on se, että näistähän ei tule valo läpi näistä näppäimistä. Nyt tällä hetkellä mulla on tämmönen, että niihin syttyy valo, kun painaa juttu päällä. Mutta siis ongelmahan on se, että kun mä sitten pimeässä editoin illalla, kun kumppani on nukkumassa, siinä on se ongelma, että mä en näe näitä näppäimiä. Ja sitten kun tää on tämmönen tiivistetty näppäimistö, missä tosiaan ei ole mitään väliä täällä, ja on tosi helppoa. Esimerkiksi kun mä yritän deleteen painaa, niin mä painan usein homeen, ja sitten se pomppauttaa mut jonnekin muualle siinä editointisoftassa. Mutta on tottumiskysymys, ja nämä keycapit voi kyllä vaihtaa, mutta toisaalta mä oon just ostanut uuden näppäimistön, niin miksi mä ostaisin yli 20 uudet näppäimet siihen. Et se on vähän tuhlaavan tuntusta ja samalla iso vaiva vaihtaa sitten näitä näppäimiä, joten mä toivon ja uskon, että mä tuun nopeasti tottumaan. Mulla on kanssa ollut vähän vaikeuksia tottua tähän numpadiin, koska mä tosi helposti painan tästä yli kummallekin puolelle. Sen takia, koska no, siinä ei ole väliä, niin että sen pystyy silmät kiinni tunnistamaan. Mutta tämä nyt vaan on jostain syystä nykyaikaa, että ihmiset ei halua numpadiin niiden näppäimistä, ja ne haluaa olla, että ne on langattomia. Mä oon pitää tämän langan koko ajan tässä kiinni, koska se on jotenkin ehkä parempi yhdistys, eikä ainakaan akku lopu ikinä. Joten nyt on vaan tätä nykyaikaa, että kellään ei ole numpadeja, tai sitten on tämmöinen tiivistetty, joten kanssa pitää elää, jos haluaa siis oikeasti näitä kehittyneitä näppäimistöjä, missä on näitä Rapid Triggereitä ja lineaarisia näppäimistöjä. Onneksi tämä ei ole mikään sovellus, se on myös plussaa, ei ole mikään viemässä tehoa. Sä laitat täältä nämä valikot ja se muistaa ne täällä näppäimistössä itse sitten siitä eteenpäin, että mitään erikoista tehoa vievää sovellusta tarvitsee latata, joten siitä iso plussa. Näin. Kiitos, että taas katsoit yhden videon multa. Tykkää, jos tykkäsit. Tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää. Arvostaisin tosi isosti, jos sä hypettäisit tätä videota. Se löytyy jostain sitä tykkäysnapin lähettyviltä se hypetys. Ja haluan vielä lopuksi myös muistuttaa kaikkia jäsenyyksistä, sillä kun olet kanavan täysjäsen, joka maksaa ton 499 muistaakseni, niin pystyt katsomaan kaikkia noita mun jäsenvideoita. Sieltä löytyy erilaisia reaktiovideoita ja nyt myös behind the scenes matskua Pohjanmaan kirpputorivideoista. Ja vielä lopuksi shoutoutti kaikille mun jäsenille, JMLP2Z:lle, Meemiherralle ja Mikko Koskiselle. Kiitos teille kaikille, että autatte kanavaa rahallisesti ja kiitos myös paljon Mouse Eralle kanavan sponsoroimisesta.